Hei vaan ja tervetuloa takaisin The Legend of Zelda Link's Awakening DX:n pariin. Edellisellä kerralla päästiin kaksi ensimmäistä luolastoa täällä Koholintin saarella tuulikalan herättämiseksi. Ja siinä kävi just sillä lailla niin kuin ajattelinkin, kun tuli siis yksi kuolo tuolla ihan siis ensimmäisessä luolastossa, mikä on äärimmäisen noloa, niin pakkohan se oli sitten aloittaa ihan kokonaan alusta, kun huomasin, että tosiaan siitä kuolemasta, niin siitä oli tullut 001 tähän meikäläisen save-failiin, niin pakkohan se oli ottaa alusta niin, että ei se kuolo korjannut. Nimittäin itse asiassa tässä Link's Awakeningissä, niin tässä saa bonusta siitä, että menee kuolematta tämän pelin läpi. Sä saat nimittäin loppuanimaatioissa yhden ylimääräisen kohtauksen. Mutta, lähdetäänpä jatkamaan seikkailua täältä. Käytiin ostamassa lapio ja pommeja. Ja nyt kun meillä on lapio, niin nyt me voidaan kerätä salaisia näitä... mitä nuo ikinä sitten ovakkaan nuo... Simpukat täältä ensimmäisenä käydään hakemassa Bow-Wowin pikkusiskon koiran kopista yksi salainen simpukka, ja sen jälkeen joudutaan mennä ihan tänne itse asiassa Tail Caveen, eli ihan ensimmäiseen luolastoon, niin sieltä saadaan sitten tämä tarvittava tavara. Tarkkasilmäiset saattoivat nähdäkin silloin, kun ensimmäistä kertaa käytiin täällä luolastossa, niin täällä on nimittäin yksi pommiseinä, joka pitää käydä pommittamassa, niin sieltä saadaan sitten Secret Seaselli. Joo, ja sehän on tosiaan kanssa erilaista nyt sitten tässä save-failissa, että ei ole samaa määrää noita rupeita, mitä olin kerinnyt saada kerättyä, mutta eikö tässä nyt sen verran tuu rahanaa matkan varrella, että. Vielä löytyy sitten myös massia. Joo, katsotaan, kuinka pitkälle päästään tällä kertaa. Tässähän on siis, nyt ennen kuin päästään siihen seuraavaan, eli kolmanteen luolastoon, niin tässä on kaiken maailman vapaaehtoista tekemistä ja taukkaa, kun ollaan saatu toi aluksi tuo Roxfeather, yksi hyödykkäimmistä tavaroista, juuri kun Linkin hyppyominaisuus, hyppykyky, ensimmäistä kertaa sitten The Legend of Zelda, tai siis Zelda 2 The Adventure of Linkin jälkeen. Niin, mikä se mukavampaa. Mutta käydään vierailemassa, kun meillä tosissaan on tämä voimaranneke, jolla saadaan kivet nostettua edestämme pois, niin miksi emme nostaisi täältä reittiä eteenpäin? Käydään ensin täällä, oliko täällä luolassa mitään? Ui, Guardian Acorn! Ei oteta läheskään niin paljon lämää, mitä muuten otettais. Ui, ja sieltä! Justiin kun pääsin sanomasta, että eiköhän täältä vielä massia löydy matkan varrelta ihan kiitettävästi. Joo, täältä tosissaan löytyy uikoreitti tänne noidan mökille. Ja käydäänpäs itse asiassa suoraan täältä noidan mökistä eteenpäin, nimittäin täältä taas löytyy meille hauska NPC-hahmo nimeltä Crazy Tracy. Ja hän antaa sitten Linkille erittäin hyödykkään asian. Meillä on pieni salaisuus myytävänä. 28 rupeella, niin hän antaa salaisen tämmösen jonkin sortin salaisen juoman, jonka hän sitten hieroo Linkin päälle.
Eli tää on sitten vähän niin kuin tämän pelin pullokeiju, että jos henki menee, niin sen jälkeen sitten sydämet latautuvat täyteen. Ja tietysti vähän isompaa maksua vastaan saadaan sitten täydennystä tähän pullokeijuun sitten jatkossa. Otetaanpas täältä seuraavaksi taas lapio käyttöön. Tämähän on siis siinä Link's Awakening, siinä Switch-versiossa, niin näitä tämmösiä Quality of Life-parannuksia, niin niitä on tullut paljon. Esimerkiksi justiin tuo, että kiviä sä pystyt nostaa sen jälkeen, kun sä oot sen tuolta Bottlegrottosta saanut tämän voimarannekkeen, niin sun ei tarvitse muuta kuin nostaa tavaroita, niin ne nousevat sitten ihan itsestänsä. Ei tarvitse valita. No niin, lähdetäänpä sitten Preeria. Preeria oli se paikka, mihinkä pöllö meitä rohkaasi sitten viime näkemän, kun Bottlegrotton pääsimme lävitte. Täällä on tällaisia varppipaikkoja, johonka tippuessa pystyy siirtymään eri puolille Koholintin saarta, mutta meillä ei ole muuta kuin yksi varppipaikka toistaiseksi, niin turhaa touhua. Siellä olisi seuraava trading sequenssin. Hommitetaanpas tämä sian pää tästä ihan huvin vuoksi, että saadaan paluureitti sitten avattua. Sen sijaan mennään tästä alhapäin. Tänne. Täällä se on meidän Keygrotto, vai oliko se Key Cave? En ole ihan varma. Joka tapauksessa nyt mennään tapaamaan tämmönen salaperäinen hahmo täällä. Nimittäin kyseessä on tällainen tyyppi kuin Richard. Salutations! Hän on ennen ollut siis tuon Kanaleet Castlein prinssi. Ja hän on joutunut paeta tänne kesähuvilallaan sen takia, koska hänen palvelijansa ja sotilaansa menivät jostakin syystä sekaisin tuolla sitten tuolla linnassa. Ja tämä on todella mielenkiintoinen, kun hän lähettää Linkin tosiaan viittä tällaista kultaista lehteä etsimään, niin tämä on siis ei enempää eikä vähempää tämä Richard kuin tämän Link's Awakening esiosa pelin päähahmo, nimittäin tämmönen peli kuin en muista sitä nimeä. Joka tapauksessa, että kenelle sammakolle kellot soivat. Sellainen peli, joka julkaistiin ainoastaan Japanissa, ja siinä tosiaan Richard oli yksi hahmo, ja siinä oli tämmöiset niin kaksosprinssit muistaakseni, ja Richard oli toinen niistä, ja tämä musiikki, mikä kuuluu täällä talossa, niin on tämä sen pelin tämmöinen Overworld-musiikki. Ja täällä taitaisi tulla lisääkin siitä pelistä. For Who's Frog the Bell Tollsta, joku tämmönen se on joka tapauksessa, niin Link's Awakening on tehty sen pelin niin kuin henkeen sitten, että pakkohan se oli ostaa sen jälkeen, kun kuulin tästä asiasta, niin pakkohan se peli oli ostaa hyllyyn ihan odottamaan, mutta tokikaan en sitten sitä ole vielä saanut pelaukseen milloinkaan. No niin, tuossa oli se oikoreitti tuonne. Ja täällä se on se Kanaleet Castle, ja meidän täytyy nyt aivan kuten A Link to the Pastissa, niin meidän täytyy sniikkailla sinne takakautta, kunhan ensin annetaan tämän trading sequencein seuraava vaihe, nimittäin banaaneja annetaan apinoille. Apinatkin A Link to the Pastista tuttuja kavereita. Palace of Darknessiin avasi se yksi apina sen reitin sitten
he jättävät nyt sitten kepin trading sequencein. Seuraava tavara, kenelle sen sitten ikinä annammekaan. Ukko Ulriralla on noita puhelinkoppeja vähän joka paikassa, että jos pelaaja jää jumiin, niin voi aina soittaa Ulriralle. Nyt päästään taas nauttimaan näistä Mario-vaikutteista ja tekemään tästä ihanaa Zelda-tasoloikkaa. Ja otetaan tuo juurikin tämä braceletti täältä ja sieltä ensimmäinen kultainen lehti. Ensimmäinen 5. Joo, tässä on kyllä kovat Hyrule Castle-vipat kyllä tässä Kanaleet Castleissa. Melkein kuulee soivan ton Hyrule Castlein teema tässä. Ai! Whack-a-mole! Ai että! Älä tivu sinne! Tässähän tulee Crazy Tracein tuolle voimajuomalle nopeammin kuin luulis niin käyttöä, että Link's Awakeningikin, niin sekin on jännä peli siinä mielessä, että tässä voi hämmentävän niin kuin kitsaasti tulla justikin sydämiä näistä puskista, että saattaa mennä ylläri kauan ennen kuin saat seuraavan sydämen ja se sen takia kannattaakin aina. Ei voi niinku ottaa sillä lailla niinku itsestäänselvyytenä sitä, että sä saat sitä helaa sitten lisää jostakin. Mutta nyt kävi munkki, saatiin Piece of Power juuri oikealla hetkellä. Etkä, niin antaa tulla vaan, kyllä minä kestän, kun on voimaa millä mällätä ja saadaan sieltä vielä laskusiltakin alas, niin I can easily leave the castle. Vielä 2 kultaista. Pommitetaan tosta kaveri esille. Ja nyt vielä 1 golden leaf, niin siellä näkyykin jo, keneltä me se saadaan. Se on harmi, kun siirryt tänne ulkomaailmaan, niin sä menetät ton sun kykys. Mutta tää oli semmonen, missä jäin ensimmäisellä pelikerralla jumiin silloin pimeinä emulaattorivuosina. Mistä se pitäisi arvata, että tämä pitää ottaa tämä ruukku ja heittää se tuohon oveen? Missään muussa Zelda-pelissä ei sellaista tarvitse tehdä. Niin. Kyllähän siitä tuli paha mieli, kun sitten sen havaattiin ensimmäisellä kerralla, että niin siinä pitää tehdä, niin. Sen jälkeen olin vanhempi ja viisaampi, mutta se siitä. Meillä on nyt Kanaleet Castle on kohdannut voittajansa ja nyt joudumme täältä sitten lakki kourassa palaamaan takaisin pihalle. Enempää en tarvitse konflikteja elämääni. Sen sijaan lähden käymään Cecil Mansionissa. Eli tosissaan me ollaan näitä simpukoita, niin ollaan etsitty tässä matkan varrella. Ja tässä on nyt Cecil Mansion edessämme ja tässä näkee, että tänne niitä kun tuo, niin sen jälkeen aina kun tietyt maalitolopat täällä toteutuu, niin sen jälkeen tulee palkintoa. Ja kuten näkyy, niin ei aivan hirveän motivoivaa, että sä saat lisää
lisää tuota niin simpukoita siitä, että sä viet simpukoita sinne. Niin, niin. Onhan se vähän halju palkinto, mutta kyllä tästä, nämä palkinnot tästä paremmaksikin menee pikkuhiljaa. Ja tässä on itse asiassa lähettyvillä on meillä lisääkin näitä tota siisellejä, niin miksi emme kävisi hakemassa? Nimittäin tästä heti yksi löytyy. Nyt meillä on jo, olisiko niitä jopa 8 jo tässä vaiheessa? Ai on vaarallisia, ne on A Link to the Pastissäkin jo vaarallisia, mutta tässä jotenkin erityisesti. Itse asiassa. Sieltä. Mutta olisiko ollut jopa niin, että täällä on täällä, kun mennään takaisin tänne, niin täällä luolassa, niin on, olisiko täällä jopa pommiseinä, jonka voi pommittaa, jos en aivan väärin muista. Otetaan tosta. Kyllä. Ja täältä löytyy sitten meille lisää platformausta. Pitää miettiä tarkasti, miten näitä siirtää, että pääsee Ai jättä! Pöllö sanoo, että around here secrets are nigh. Ja sehän tarkoittaa sitä, että lapio käyttöön. Yes. Ai! Että kyllä tässä siis yllättävän nopeasti voi nuo sydämensä menettää, sen vaan sanon. Pitää olla tarkkana kuin porkkana. No joo, pitäisikö nyt viedä Richardille jo noi kadonneet kultaiset lehdet, niin jos hän vaikka pääsisi takaisin sitten tonne prinssinä. Kattokaa oikeasti, siis justiin tätä tarkoitan, että tuota sydämiä ei siis todellakaan, niin kun, sä et voi niin kun, taata sitä, että sä niitä saat missään vaiheessa, vaan se on ihan täysin tuuripeliä. Että milloin niitä tulee ja milloin ei. Noni. Tresbeen. Sait kaikki lehdet ja nyt saat siirtää tätä laatikkoa, niin saat mitä haluat. Ja sieltä löytyy Secret Seaselli. Itse asiassa me haluaisin voitu mennä sinne Seasel mansioniin uudestaan viemään noita Seasellejä, niin oltais saatu sieltä palakinto. Koska 10 Seasellistä saa. Ja tätä on kiva paikka tää. Mikäs tää olikaan? Pothole jotain.
Täällä on tasan yksi reitti, että mitä kautta tästä pääsee ylitte tästä alueesta. Ja muuten tää on ihan täynnä rotkoja. Siitä löytyy sitten... Ah! Slime Key! Pukukupreerian dunkkuun reitti avautuu edessämme. Joo, se on jännä kyllä, just niin, että Zelda-peleissäkin niin on loppujen lopuksi aika yksinkertaiset ratkaisut. Jos vaan niin kun... Itselläkin oli just tämä, että kun oli pelannut tästäkin niin kun pelailujärjestyksestä, missä kun pelaan nämä kumminkin siinä järjestyksessä, kun on ne aikoinaan läpi päässyt nämä pelit, niin se, että itselläni oli ennen Link's Awakeningia, niin siinä oli alla siis ties kuinka monta Zelda-peliä, ja sitten niitten tavallaan kokemuksen perusteella niin pelasin sitten tätäkin peliä. Ja kun tässäkin on paljon semmoista, mitä ei sitten muissa Zeldoissa enää ole, niin... Eihän se nyt mitään auttanut se kokemus sitten siinä, että tuota... Otetaan tästä Rox Feather ja lähdetään loikkimaan. Meillä ei siis ole tällä hetkellä vielä tota... mitään uintiräpylöitä tai mitään tämmösiä, niin kyllähän se on ihan hengenvaarallista täällä sitten loikkia. No ei! En tiedä, meneekö siitä edes sydäntä, jos sä tipahdat tuonne syvään veteen ilman niitä uimaräpylöitä. Niin joo, ois voinut avata tietysti se lukonkin. Semmoinen pikku juttu. No, mikäs täällä Zeldan maailmassa kierrellessä. Ihan mukavaa puuhaa ja... Ei siinä montaa sekuntia mene, kun käydään lukko avaamassa. Täytyy sanoa, että juonikas tavallaan toi ylipäätänsä tämä luolasto. Se, että sun pitää avata se tästä. Mut sit sä kuitenkin pääset sinne luolaan vasta sitten meet täältä toisen kautta ja pitää kiertää sinne. Niin kuin sanottu, niin tämä, että tässä oli tämmönen mini-dunkku, oli toi Canaleet Castle, ennen kuin pääsee edes tänne niin kuin kolmanteen luolastoon, niin voi hyvinkin olla, että tähän videoon ei saada kahta luolastoa mahdutettua ihan juuri sen takia. Varsinkin, kun tulee tämmöisiä sakkokierroksia tässä matkan varrella. Key Cavern! No niin, nyt rupeaa muisti palailemaan pätkittäin, että mikä on tämän luolaston key-itemi ja niin edespäin. Key Cavein key-itemi, pun intended. No voi räjähdä nyt hyvä ihminen. Joo, ja tämä Key Cavern, vai mikä grotto nyt ikinä onkaan, niin tässä on ihan syyki, että minkä takia tämä on nimenomaan avainluolasta, koska täältä sä saat niin ihan kohtuuttomasti saat avaimia. Guardian Acorn. Se on hyvä. Minä en halua ottaa lämää yhtään enempää kuin mitä on pakko. Yes. Eli periaatteessa kaikissa huoneissa kannattaa tuota... nirhata kaikki viholliset, niin... Tänne sieltä.
Niin on mahdollista saada avain sitten. Tätä on vaan hyvä tää Roxfeather oikeesti. Pystyt loikkeen noitten vihollisten projektiilien yli niinku ihan... Just like that! Olisikohan tuolta löytynyt avain, jos olis nirhannut noi kaikki viholliset? Ohohoho! Minulle! Noni, tulkaa kokeilemaan! Minulla on piece of power. Oi että! Tulikin enemmän itteen lämää. Okei. Mennäänpäs tänne ensin. Ai että, mitä tehokkuutta! Ja itse sanonkin. Ai lävit. Hei! Ja taas meillä on noita pommeja sen verran vähän, että toi voidaan ottaa aivan hyvin täältä. Herääpäs täällä kurkkaamassa. Tuossa on pommiseinä, joten tuo pitää muistaa. Iskitä rupeeta. Very nice, very nice. Ja nyt. It's a suppos time. Mikäs nämä olikaan nimeltänsä? Nämä oli jotakin... Nämä oli jotakin dodongo-matoja tai jotakin muuta vastaavaa. Samalla lailla syötä pommeja. Kyllä talttuu. Pegasus Bootsit. No niin, miksi piti siihenkin pommi laittaa? Joo, Pegasus Bootsit toimii ihan samalla periaatteella kuin miten ne toimii tuota. A Link to the Pastissäkin. Yes, taas piece of poweri. Yes. Nyt vaan pitää käydä se katsomassa, että josko täältä... Menettääköhän tämän? Ei menettänyt, aivan loistavaa. Ja nyt sitten... hienosti pystytään käydä hakemassa avain täältä. Ja itse asiassa nyt voidaan käydä tuossa myös tuossa... Täällä alkupäässä nyt uudestansa. Nimittäin tänne tarvitaan kanssa Pegasus-puutseja. Nämä on nämä vihreä kivet, niin nämä on... Vihreä kivet saadaan murskattua nimenomaan näillä Pegasus-puutseilla. Nyt kun menemme... Tähän näin, niin... Tästä kun virhaillaan, niin kattokaa ja ihmetelkää. 200 rupeeta. You're ecstatic. Todellakin. Ja en tiedä, rupeeko pikkuhiljaa olemaan avaimet. Täällä alueella me ei olla vielä käyty, mutta pikkuhiljaa rupee olemaan avaimet.
hallussa. Hyijettä, mitä pommeja. Nää on pakko varmastikin tuota. Niin. Että pitääkö tässä käyttää Pegasus-puutseja? Jaa. Elikkä ne... No, niiltä voi siis päästä karkuun, mutta ei se helppoa oo. Oi kompassi. Ja tässä on muuten se, mikä pommiseinä me nähtiin tuosta toisesta huoneesta, niin nyt voidaan pommittaa ihanasti. Tästä näin, niin johan sieltä löytyykö meille lisää pommeja vai mitä täältä löytyy? Jös, keiju. Voi harmi, kun näitä keijuja ei saa pulloon. Mutta Crazy Tracyn hierontaöljy, niin se ajaa saman asian. Minkä ihmeen takia nämä pitää uudestansa? Nämä pommit yrittää väin. Ai että tuli otettua osumaan. Niin tuolla on siis avain tuolla arkussa. Ai! Pommi siitä. Ja nyt tulee, katsokaa ja ihmetelkää. Laitamme Roxfetherin ja Bootsit yhteiskäyttöön. Menetin kasvoni, mutta ei se mitään. Näin se piti mennä. Elikkä Nightmare's Key sieltä saadaan. Ja nyt sitten, olisiko se sitten niin, että tästä mennään vaan sitten peli läpi. Peli läpi tosiaan kuin luolasto läpi. Se on kyllä haljua, kun sulla tuota niin täytyy olla toi... Oikeesti toi... Sieltä! Nyt! Saisiko tän bossiinkin mukaan? Katsotaan, mitä tapahtuu. Se olisi kyllä upeeta. Katsotaan... Box! Ei ku kenkä pitää olla noin. Miakka. Tehokas sellainen. Joo, meillä on keino tuhota tällaiset obstaakkelit. Ja nyt. You can't find me, sanoo hän. Sieltä tippuu piskoja katosta. Ja sen jälkeen tippuu... Yksi iso pisko. Ja siinä se bossi on. Näin sitten se alakaastaan. Oi että. Siinä meni meidän Crazy Tracyn juomat. Mutta siinä meni myös bossi. Niin, hyvää päivää. Ja kolmas soittopeli on Följyssä. Sea Lilies Bell.
vesiputouksen taakse menemme seuraavaksi. Ja sieltä pöllö tulee. Kuinka monta soittopeliä sinulla on tähän mennessä kertynyt? Soita niitä lintukalan munan edessä, niin kala herää ja sinä pääset pois tältä saarelta. Äkkiä Jarna desertille. Okei. Mietitäänpäs hetken aikaa. Pitäisikö mennä käymään? Ei, kyllä me palataan nyt takaisin tuonne. Palataan tuonne Mabevillitsiin. Kunhan ensin ollaan käyty käväisemässä täällä. Nimittäin Tariini on täällä hunajan himossaan ja haluaisi keppiä sitten, että saisi tuota niin mehiläisten pesää pikkusen hätyytettyä. No, siinähän käy sitten niin kuin arvata saattaa. Mies lähtöä kipittämään. Ja se onkin sitten Linkki, joka saa hunajata. Pommi seiniin. Meillä on pikkusen vielä pommeja jäljellä, niin ihmeessä pistetään tykittäen, niin kun on kerran juoksukenkiä, mitä käyttää, niin... niin mehän käytetään. Massia. Ja kuunnelkaas tätä. Ihan eri kuulone. It's a piece of heart. No niin, ja sinne meni sitten viimeinen pommi, kun rämpytin aata. Ei. No ei se mitään. Mä Bevilitsistä pystyy ostaa pommeja ihan. Se on aina, kun on semmoinen bossi, johonka tuolta tarvii käyttää noita pommeja, niin se on vähän aina semmoista yhden sorttista. Mutta, Mabevillits kutsuu. Olikos täällä muuten täällä, nyt kun tuli puheeksi, niin otettaisiko täältä vaikka Secret Seashell? Eihän täällä muuten ollut. Joo, ei. Voisi käydä Crazy Traceillä uudestaan kaupoille, jos saadaan vaan tarpeeksi rahaa siihen, koska ei kyllä huvittaisi menettää parempia loppukuvia. Täällä Mabevillitsissä, niin täällähän on tällainen ihme luola, jossa on tämmönen sänky, johon pääsee nukkumaan, niin Linkki täällä sitten nukahtaa ja uinahtaa ja siirtyy tällaiseen jänskään paikkaan, josta nimenomaan sitten Pegasus-puutseilla selviää aika kivasti, tykittää menemään, niin mitä nämä nyt sitten ovatkaan? Ihme sialut täällä, niin saa päihitettyä ihan kivasti. 100 rupeeta. You're happy! Todellakin olen. Lopuksi vielä Ocarina. Toista kertaa Zelda-pelin historiassa Ocarina saadaan. A Link to the Pastissa herätettiin se lintu. Ja tällä kertaa sillä tehdään jotakin muuta.
Ja nyt kun meillä on Okariina, niin Mariini opettaa meille heti täältä yhden laulun. Ai että, mikä duetto. Noin, nyt se on mielessämme. Ballad of the Windfish. Joo, ilman tuota laulua, niin tätä peliä ei voi päästä läpi, että kyllä se ihan hyödyllinen laulu tosissaan on. Olisiko Crazy Crazy tavattavissa, niin se olisi semmoinen halva henkivakuutus. Toki sillä nyt on hinnat nousseet sen jälkeen, kun Linkki sai tutustumistarjouksen tähän hieromaöljyyn, mutta... Mitä? Ei se ollutkaan kalliimpaa. Mielenkiintoista. Halpaa kuin makkara. No kyllähän se nyt kannattaa käyttää. Ehdottomasti. No niin, mennäänpäs... Lähdetään tuonne käymään Animal Villageissa. Se on meidän seuraava etappi. Ja sinne taitaa itse asiassa päästä, kun mennään täältä tämän... Näinkö me tämän meidän... Tässä oli se sikaporsaskivi, niin sen kautta pääsee tänne. Täältä ylä. Vai oliko täällä justi se kanaleet kässeli? No, jos ei muuta, niin ainakin Seasel Mansionissa voidaan käydä. Koska meillähän on nyt ei ole vaikka kuinka törkiästi noita Seasellejä. Katotaas. Oo, siellä on melkein... Mitä? Aa, nyt ymmärrän. Se olisi pitänyt olla tasan 10. Ei hyvää päivää. No, olokot sitten. Kerätään sitten tasamäärä. Tasamäärä sitten ensi kerralla. Kanaleet käseli oli tässä. Niin nyt mennään tästä vaan tänne oikealle päin. Ei. Hyvää päivää. Lähdetään sinne, missä oli niitä moblineja. Nimittäin tänne. No nyt. Rupee näyttämään joltakin. Ylös vai alas? Ei. Ei. Meillä ei ole vielä flippereitä.
Ai! Secrets are like water when it comes to bridges. Olikos täälläkin? Secret Cecil. Ai! Olipa hyvinkin. Ai! Noniin, oiskohan siinä nyt riittäviä? Mennään tästä äkkiä sinne Animal Villagein, ennen kuin tuo ruumiita. Nimittäin täällä ollaan. Tää on hauska paikka. Täällä on nimittäin pelkkiä eläimiä asuu täällä Animal Villageissa. Joo, siellä nimittäin laiska mursu on tukkinut tien sinne aavikolle, niin me emme valitettavasti sinne pääse. Tässä on muuten semmonen, mikä on ilmeisestikin sensuroitu sitten alkuperäisestä Japanin versiosta, kun täällä on Shule Donavich on tekemässä täällä maalausta. Ja niin onko siinä alkuperäisessä Japski-versiossa on sillä lailla, että tämä naaras virtahepo, niin se on niin kuin nakumallina tolle maalarille, niin se on sitten vähän sen spriteä on muutettu. Ja täällä on sitten tämmönen karhukeittäjä, joka sitten vaihtaa meidän panskut ananakseen. Ja jos tuomme Mariinin tänne laulamaan tuolle sille mursulle, niin ehkä pääsemme eteenpäin elämässä. Nimittäin nyt kun mennään tänne tosissaan katsomaan tänne täältä ylt ympäri, niin tässä on meillä mursu, joka uneksii Marinista. Nyt vasta huomasin tämän yhteyden, että tosiaan Mariini-niminen hyvin arvostettu naisihminen löytyy myös tältä Suomen maasta. No anyway, nyt otamme täältä teleporttauksen. Nyt oli puhetta siinä jossakin videon alkutaipaleella, oli siitä puhetta, että on tosiaan näitä teleportteja ympäri tätä Koholintin saarta, niin tässä oli nyt sitten, päästiin sieltä Animal Villageista teleporttaamaan tänne ja hakemaan Mariinin mukaan, mutta valitettavasti hän ei ole mailla eikä halmeilla ja pikkupoika osaa sanoa, että hän tuijottaa valtamerelle ihan yksistään. Mistä mä tietäisin, minkä takia, kun mä oon pelkkä tenava. Niin, miksi tosiaan? Lähdetään Mariini etsimään täältä. Että saadaan sitten mursu liikkeelle. Sitä ennen otetaan Secret Seaselli. Voi, en muistanut ollenkaan, että siellä pitää olla siellä Secret Seashell Houseissa, että siellä pitää olla tasaraha, että saa palkinnon. Joo, täällä näin pitkällä tätä rannikkoa ei olla käytykään sitten, missä Mariinin piilopaikka on nimittäin, niin kun tästä ensin vähän otetaan massia, niin sen jälkeen sitten täällä. Oi, Linkkis, olen niin onnellinen, kun löysit tänne. Jäätkö mun kanssa pikkuseksi aikaa jutustelemaan?
mahtava katsiini. Mistähän nämä kookospalmut on oikein tulleet? Tarin on sitä mieltä, että tämän meren takana ei ole yhtään mitään, mutta uskon, että jotakin siellä on. Kun löysin sinut tältä rannikolta, Linkkis, niin sydämeni hypähti. Ajattelin, että nyt tämä tyyppi on tullut antaa meille jonkinlaisen viestin. Jos mä olisin Lokki, niin voisin lentää niin kauas kuin pystyisin ja lentäisin kauas kauas ja laulaisin monille ihmisille. Jos olisin jonkun toiveen esittää Tuulikalalle, niin toivoisin, että tämä minun unelmani toteutuisi. Hei, kuunteleksä ollenkaan, Linkkis? Haluan tietää kaiken sinusta. niin mitä? Joku mursuko haluaa minut, että tulen hänen luokseen. No, mä tuun sun mukaan. Sieltä Mariini suorille käsille. This is my big chance. Sieltä nuoruuden intoa puhkuen Linkkis lähtee sitten Mariinin kanssa lauleskelemaan mursulle. Joo, mutta mietin, että oikeastaan voitaisiin tässä osassa käydä laulamassa mursulle ja sitten sen jälkeen jatkaa seuraavalla kerralla, että josko pääsisimme sitten sinne aavikkoluolastoon. Tämähän etenee mukavaa vauhtia tämä Link's Awakening nyt taas pitkästä aikaa, kun pelataan. Mariini on Animal Villagen eläinten kanssa hyvää pataa jo ennestänsä ja nyt sitten tosiaan erityisesti häneen on ihastunut tämä mursu. Ja sinne putos. Hän kutsuu minua. Kuten aina. Minä menen tonne eläinkylään. Tuu sinäkin sitten vierailemaan välillä, Jouko. Joo, minä vierailen sitten seuraavalla kerralla. Kiitos oikein paljon mukana olosta. Link's Awakening osa 2 on saatu pulukkaan. Voikaa hyvin ja näemme seuraavalla kerralla. Se on moi.